Tervetuloa testiosioon. Tämä on testi. Jos kuulet tämän testiosion, niin voitkin lopettaa sen kuuntelemisen tähän kohtaan, jollet ole aloittamassa alasajoa. Kiitoksia. Hei moi! Tässä On PT:n fuksipäälliköt. Hei! Jei! Aloitetaan alasajo. Näette nyt edessänne meren. Saavuitte juuri Ransun ovesta ulos ja voittekin lähteä tästä kävelemään vasemmalle, niin oikealla olevat paljuilijat saavat paljuilla rauhassa. Aloitetaan kävely rauhalliseen tahtiin. Ja voidaankin tässä vaiheessa mainita, että jos ei muuta erillistä ohjetta tule, niin kävelkää vaan suoraan. Ja tästä voidaankin sitten vaan jatkaa tänne vasemmalle. Eli Mäkeä ylös tätä Rantsun takaosiota. Mikähän toi pömpeli on? En ikinä tää tullut. näyttää mutterilta. Ja iso mutteri. Humisee. Käännetäänkö tästä vasemmalle? Vasen. Tälleen, että kierretään tää rantsu oikein kivasti tästä. Toivottavasti teillä rupeaa olemaan hyvä vappufiilis. Yes. Ja vähän varmaan minua ainakin nyt kuumottaisi nyt, jos olisin alas ajettavana, että mitä tästäkin tulee. Niinpä. Oi saatana, taas mennään. Aika jännittäviä juttuja edessä tänä iltana. Juu. Sitten voidaankin kääntyä oikealle päin. Ylöspäin kivasti tätä. Hirveän pitkä mäkeä. On kyllä. Ei ole kyllä kauheasti tullut urheiltua tänä. Eikö hetkinen onko? Miten sun urheilu, JJ? Kyllä joo, siis jääkaapille kävely ja vessa, että se on ihan ok urheilua sekin, että Niin. Jatketaan tätä hirveän pitkää mäkeä ihan ylös asti. Vielä riittää matkaa. Mutta onko kuinka paljon enemmän ylämäki on verrattuna alamäkiin maailmassa? Olen aina miettinyt sitä, vai onko sit yhtä paljon? Aika jännä juttu. Vitsi, mitenköhän se menee? En tiedä, veikkaan. Saattaa olla, että saama on väärä. Niin, Jotenkin vois kuvitella. se on ehkä ihan mahdollista. Jaha, se näyttää olevan Beivillä ja Omeilla bileet. No niinpä tietenkin. Ne ovat siis, jollei kukaan tiennytkään, niin soluyhteisöjä, jotka tykkäävät bilettää ja pitää hauskaa. Käännytään tästä vasemmalle. Kun päästiin JMT:lle, niin voidaan kääntyä vasemmalle. Juurikin näin. Ja voidaankin jatkaa tätä JMT:tä taas Tänne eteenpäin. poispäin tuolta umpikujasta. Tonne Otakaarelle. Otakaarea kohti. Joo, sitten kun olette kävellyt tässä JMT:llä, niin olette varmaan huomannut, että täällä on kaikennäköisiä ihmeellisiä juttuja. Kato tuonne oikealle. Sieltä näkyy Teemu-teekkaria ja siellä on jämerän silmää, resinahkaa ja puuterassia ja ties mitä kaikkia kivaa. Ja tuossa vasemmallahan kohtaahan näkyy myös Julkun kivikin. So shiny. Onko jokainen käynyt jo tekemässä julkkudiilinsä tältä vuodelta? Kannattaa liittyä Chem-diiliin, niin saataisiin hienot lahjakortit. Niin. On tonnin lahjakortti voittajayhdistyksellä. Plus sitten arvataan 500 euron lahjakorttia kaikille muille. Eli periaatteessa voitaisiin voittaa jopa 2 tonnia yhteensä, jos hyvä mäihä käy. Mitäköhän silläkin rahalla tekis? En tiedä. Varmaan jotain kivaa P-huoneella. Tuossa vasemmalla näkyykin peltinen poliisi, joka on aikojen saatossa tullut siihen, kun tuossa IMT3 oli kyläpoliisi. Ja myös minun nimessä on poliisiopisto kuin aiemmin ollut. Jännittäviä juttuja. Sitten vasemmat löytyy myös kaikkea muuta kivaa. Siellä on pronssikautinen alkuteekkarin hauta ja jämerän kivekset. Suosittelen googlaamaan ja katsomaan, mitä ne tarkoittavat. Tässä nyt ei valitettavasti ole aikaa selittää tarkemmin, mutta herätän ainakin mielenkiinnon teille. Ja museohan pitää myös noita kylän monumenttikierroksia. Suosittelen osallistumaan sellaiselle, jos kerkeätte käymään. Teekkarikylällä on tosi hieno ja pitkä historia ja kannattaa tutustua. Kun päästään tähän JMT ja Otakaaren risteykseen, niin jatketaan kivasti tästä vasemmalle ja Otakaarelle tonne Alepan suuntaan. Joo. Ja tästä vasemmalla onkin JMT1. Se on toiminut aiemmin hotellina, kyllä. Ja sitten hotellina. siellä myös majoitettiin 52, ei kun kolmosessa majoitettiin 52 noita
olympialaisjoukkue. Taisi olla Neuvostoliitto kyllä. Mitä hemmetti, mitä sä sanottaa? Majoittoituneena. Kyllä, juurikin näin. Majoittoituneena Otaniemeen. Kivasti pois Yhdysvaltojen joukkuelaisista jostain kylmän sodan poliittisista syistä ehkä. Veikkaisin. Voipi olla. Joo, se on se suurvaltojen politiikka aina sellaista jännää juttua, minkä kanssa ei pitti pelleillä. Kohta tuosta lähestyy meitä suojatie. Voitte asettautua ryhmän kanssa siihen oikein nätisti ja katsoa, että ei niitä autoja tule sieltä tieltä. Ensin katsotaan vasemmalle, sitten oikealle ja taas uudestaan vasemmalle. Ja jos autoja ei näy, niin voitte ylittää suojatien. Muistakaa myös auttaa mummot suojatien yli. Ja kaveria voi myös auttaa. Niin. Sitten lähdetään taas vasemmalle. Onko paljon vasenta nyt kyllä? On joo. Ja jatketaan vaan Otakaarta edelleen Alepan suuntaan. Ja eessäpäin häämöttääkin Täffä ja Dipoli. Ja Dipoli on valitettavasti remontissa, mutta Täfmäkin menee jossain vaiheessa pois käytöstä. No menee vai? Menee. Joo, sehän on siis ihan paska. Siis täffeläisten omien sanojen mukaan siis se on rakennettu silloin joskus aikoinaan siltabetonista, saatu lahjoitukset, teekkarit tekivät itse. Ja esim. Vaikka jotain eristyksiä on erittäin huonosti tehty. Kuulemma siellä on pelkkä vanner joidenkin ikkunoiden alla, että kaikki lämpö karkaa. Lämpö siirtyy silleen erittäin kätevästi harakoille. No ja niin. Se on kannattavampaa rakentaa uusi kuin korjata entinen. Ei toi kyllä hirveän hieno rakennus kyllä ole. Että... No siis kyllähän toi on aika tommonen nätti natsipunkkerityylinen, että... Ja TF:n kylttikin kivasti loistaa siellä, niin siitähän kerran tehtiin myös jäynä, että tuohon heitettiin W tohon eteen, niin se oli ihan VTF. Hehe. Hauskaa. Sitten voidaankin tästä Täffän kohdalta lähteä oikealle tonne alamäkeen. Aika pimeältä kyllä nyt näyttää. Täällä maanantai-illan pimeydessä. Jatketaan sitä vaan alaspäin tonne päärakennuksen suuntaan. Kandidaattikeskus! Kyllä, herranjestas, se meinasi melkein tulla lipsuslapsus. Niin, kun nää helvetin aaltolaiset meni nyt nimeämään, en tiedä miten. Mutta kyllä siellä museosyystä vielä lukee, päärakennus lukee tuolla. Kyllä. Alvarin puoleisten pääovien vieressä. Tekniska högskola ruotsiksi. Joo, tossa oikealla on tuo A-siipi, X-ovi näkyy. Se oli aiemmin arkkarilafka ennen kuin arkkarisiipi, mikä se nyt olikaan, ennen kuin se meni remonttiin ja YMS arkkarit joutuivat sieltä poistumaan ja nythän siinä on tuo Learning Center Beta. Täällä kyllä on paljon nyt rempassa taas, kun kirjastokin rempassa ja Dipoli rempassa. Ja... Kaikki on rempassa ja uutta rakennetaan, värenrakennus tulee ja metrokin valmistuu ja onneksi jos valmistuu. Niin, eihän siitä tiedä. Odotetaan vielä 5 vuotta. Kohta lähestytään tuommoista kivaa risteystä, missä lähtee ihan eri suuntiin. Siinä on eteen oikealle ja vasemmalle ja taakse ja ilmaa ja tunneli ja ties minne pääsee, mutta lähdetään tosta tonne saunateltan ohi tonne vasemmalle. Ja jollette vielä ole tienneetkään, niin tämä on myös maailman suurin sauna. Että suosittelen käymään siellä nytten tai sitten joskus myöhemminkin, että viikonhan se vain tässä on. Eli siinä yritetään maailman ennätystä saunomisessa, että aika harvoista maailman ennätykseen pääsee osallistumaan, niin kyllä suositellaan, kannattaa lähteä mukaan. Niin. Ai vitsi, että kyllä tekis mennä mieli löyly, ottaa kunnon löylyt sieltä. Vähän niin. Lämpöä, kylmää huhtikuiltaa. Kyllä, ja yhden saunalimun varmaan vois ottaa. Sitten voitaisiin pysähtyä hetkeksi tähän ja katsoa tuonne kandidaattikeskukseen päin. Ja silloin syksyllä te aloititte, tai Fukseilla alkoi
teidän vuosi semmosessa varaslähtötapahtumassa. Silloin saitte ensikosketuksen PTC ja Otaniemeen mahdollisesti. Ja nyt voi tekin kääntyä katsomaan hetkeksi teidän kännyköitä sinne ja muistella vähän viime elokuuta. Oli kyllä jännittäviä aikoja ne. Voidaankin jatkaa sitten samaan suuntaan, mihin olin koko ajan tässä menossakin. Eli Joo. tonne kirjaston ohi vasemmalta. Siellä näyttää se olevan diodikopissa valot päällä. Mitähän sieltä tulee nyt radiosta? Varmaan hauskaa settiä taas. Se on kyllä... Oli se kyllä ainakin hieno, tai tämä meidän opintovastaavien show tossa viime tiistaina oli kyllä semmonen. Siellä oli Vertso ja Erkka taas kyllä hyvää settiä. Ensi vuonna vaan pidempi setti, niin hyvä tulee. Jep. Joo, se on kyllähän kiva, että nämä on täkäillyt kaikkea kivaa tähän työmaa seinille, että ei tarvitse sitä pelkkää puuta katsoa siinä. Se olisi aika tylsän näköinen. Nyt voidaan ihailla kaikkia julkkumainoksia, 6V-mainoksia. Tässä jo vähän puhekin meinaan kadota jonnekin. Ja voidaan jatkaakin tonne vasemmalle sieltä. Hieno julkku ja AY 6V-kylttien ohi. Siellä se Alepo on. Kyllä se niinku aika hiton pieni kauppa, mutta kyllä siellä aika paljon kävijöitä, että voisi siihen kyllä vähän laajentaakin. Siis Alepollahan on tollaset oikeesti aika erittäin herallisen hienot kuninkaalliset värit, tommonen kultainen ja punainen oikein loistaa. Toi on kyllä keltainen. Se on ihan close enough. Se on semmonen köyhän miehen kultainen. Alepan keltainen, aivan loistava. Alepan muovipussit. Ne on kyllä hienoja nekin. Ne on vasta sitä kuninkaallista loistoa. Sitten käydetään tästä työmaan kylttien jälkeen oikealle. Kyllä, tästä tämmönen pieni mäki ylös. Ootko Heidi muuten nyt huomannut, että tää on nyt niinku toinen meidän ylämäki tässä matkalla? Niin. Aika jännä juttu. Joo. Hirveästi ylämäkiä kyllä. Olemme menty yksi alamäkiäkin. Niin, eli se on nyt 2-1 ylämäellä tällä hetkellä, että saa nähdä, miten se takas tullessa sitten. Tai jossain vaiheessa, miten meneekään, niin miten ylä-alamäet menevätkään tasoihin. Voidaan jatkaa taas tässä niinku tän työmaa-aitojen viertä oikealta vaan tuolta. Tuossa vasemmalla on toi Otaniemmen tie, joka on katkottu tuolta edestäpäin mukavasti. Kävellään vaan sitä katkomiskohtaa päin. Ja se on kyllä jännä, että näitä liikenneympyriä nyt tuli tähän Otaniemeen 2 kappaletta. Ne on kiertoliittymiä. No, ihan samoja tollasia piluralliautopaikkoja, kunhan pääsee pyöriämään ympäri. Ja ootko muuten Heidi tehnyt, mikä tää on? Hamina! Se on yksi iso liikenneympärä koko kaupunki. Ja Haminahan käynyt. Se on niin lähellä Kotkaa, että ei niin sinne päin halua lähteä. Ai jaa, kiva. Mut hei, Kotkasta tulikin mieleen, että meripäivät. Pakko kyllä mainostaa taas meripäiviä. Joo, kyllä heinäkuun viimeinen viikonloppu on Kotkassa menoa ja melskettä. Yli 200 000 ihmistä. Tosta tultiinkin ton kirjaston työmaan tien yli ja nyt kohta kääntyikin vasemmalle ja mennään taas tien yli tonne Vuorenlafkan suuntaan. Mä nyt keskeytin sut, kun me ollaan vähän keskitytty tähän puhumiseen eikä opastamiseen. No, mutta ei se mitään. Jotain se lähtisin taas Kotkasta, niin se haittaa mitään. Niin. No, mutta siinä mentiin suoraan, että niin kuin alussa neuvottiin, että menkää suoraan vaan, jos ei muuta kerrota. Ja niin. Kohta tää tie vähän haarautuu, niin käydetään tästä sitten oikealle. Joo, tuonne metroon kohti. Metro, se on kyllä. Varmaan tulee olemaan erittäin nopea reitti tuonne itäiseen satamakaupunkiin ja takaisin. Se on kyllä jännän näköinen toi taideteos tuossa metro hässäkän seinässä, että ihan kiva, ettei ne mitään pelkkää väriä siihen laittanut. Laittoi tuollaisen kivan kuvankin. Sitten kun päästään tohon vähän paremmalle tielle, tässä on taas näitä työmaa-aitoja. Niin käännytään vasemmalle. Voitais hetkeksi pysähtyä tähän ja kun päästiin siitä varaslähöstä eteenpäin, niin nyt voitte miettiä, että silloinhan teidän ihan ensimmäisenä päivänä
31.8. viime syksynä, niin tuolla Kemmanlafkan Kemmo 1 salissa teidät otettiin korkeakoulun kuin meidänkin PT:n puolesta vastaan ja siitähän se sitten lähti. Niin, se on ihan kuin eilen olisi ollut. Joo, hirveän nopeasti meni kyllä tämä vuosi. Se on kyllä yksi sormien napsautus ja puff! Siinä ekassa päivässä oli kyllä niin paljon kaikkea ja saatiin semmoinen hieno otoskin otettua teidän kaikkien fuksien ja isojen kanssa, joka näkyy nyt tuosta teidän näytöltäkin. On kyllä iso joukko fukseja. On kyllä joo. Ja mahtava joukko. Paras joukko. Parasta. PT kautta 5. Nyt voitaisiin jatkaa tätä matkaa, eli nyt kävelään tuonne Labra-ovia kohti. Sitten mentäisikin tekemään joku labratyö tässä näin. Joo. No, labratyö olisi kyllähän kiva. Joo, Pekka Joensuukaan vaan sinne. Joo, saa nähdä tuleeko siltä Joensuulta taas yhtä hyviä kommentteja niin kuin aina ennenkin, että se on about noin 4 tai jotain sinne päin. Sitten ei me nyt oikeasti kyllä sinne Labraan mennä, voidaan kääntyä tästä vasemmalle. Eikö meidän pitänytkin mennä Labraan? Siis ajetaan Labrassa. No ei nyt sitten. No ei me kyllä. Voi harmi. Ehkä niitä Labraa on tullut tehty ihan tarpeeksi tän teidän fuksivuoden aikana. Niin, eli käännyttiin tänne vasemmalle päin kivasti ja käännytään tässä kohta tänne oikealle vuorelle päin. Kyllä tommonen sokkela toi Kemmanlafka. On joo, itä meni kyllä. Kyllä yhtään suunnistaa. Itä meni kyllähän siellä silloin pienenä fuksipallerana ihan sekaisin, kun omat isot vei jostain sisäkautta niin kuin Labra-aulasta tonne pääaulaan, niin olin kyllä ihan kujalla. Mutta kyllähän se on tosi helppo, sehän on melkein kävelisi suoraan vaan eteenpäin. Niin. Sitten ne kerrokset menee kyllä ihan ihmeellisesti, kun ne on toisessa päädyssä ihan eri kuin mitä ne on toisessa päädyssä, kun sä oot ekaskerroksessa, niin saatkin nollakerroksessa ja nytkin saatkin kakkoskerroksessa. Ja... Mietin, kuka helvettinä on saatana aakkosjärjestykseen mukaan laittanut nää osat, kun siivet, kun nää on ihan ihmeelliset. Niin. Mitään järkeä. Vielä. On tää kyllä... No enää kyllä Otaniemen nämä opiskelurakennukset yhtään sen selkeämmäksi tuu kyllä. Varsinkin päärakennus. Niin. Ei kun anteeksi, kandidaattikeskus. No niin just se. Tuosta kohta vasemmalla onkin toi Vuorenlafka. Siellä siintää ihana prosessihuone ja hubi, niin voidaan tästä kohta pikkuhiljaa siirtyä tuohon vasemmalle noihin portaisiin, mitkä menee tuohon Kasperin viereiselle sisäänkäynnille. Siitä niin portaat ylös, jos on liukasta, niin mustakaa pitää kaiteesta kiinni. Sitten voitte koputtaa tuohon oveen. Ja sieltä pitäisi isohenkilöiden tulla teille avaamaan ovi. Kun pääsette sisälle, voitte pysäyttää tämän äänitteen ja siellä hubissa on, tai P-huoneen edustalla on asetettu lakana, johon voi jättää terveisiä ja oman nimmarin PT-fukselle. Ja jos innostutte piirtämään, niin voitte nopeasti värkkää sellaisen kivan omakuvan tai kaverista sellaisen, onko niitä karikatyyrisiä, niitä sellaisia kasvomaala, ei mitään ne kasvopiirustuksia, mitä jotkut piirtelee jossain kaduilla aina välillä. Jotain semmosia. Ja kuunnelkaa isoja ohjeita, että he neuvoo sitten, että milloin pitää laittaa takaisin kuulokkeet korville ja lähteä jatkamaan matkaa. No niin, ja nyt kun on terveiset saatu annettua PT-kavereille, niin voitais suunnata tuosta noista lasiovista tonne vessa-aulaan. Joo, siitä sitten noitten luentosalien ohi ja ATK-luokan ohi tosta tonne pääoville päin. Onpas muuten matalalla tämä kahva tässä ovessa. On tosi ärsyttävällä korkeudella, vaikka mä nyt lyhyt oonkin. Mullekin aika lyhyt. Voi vaan kuvitella tollaselle sähkötolpalle. Oo, rappusia kivasti alaspäin ja ulko-ovia kohti.
Ja kun olette päässyt rappuset alas, niin sitten mennään heti noista pääovista ulos. No on kyllä vähän hämäävät noi ovet. Aina välillä meinaa availla niitä vähän väärään suuntaan. Ja... Ei lue tyhmemmille vedä ja työnnä Niin. kylttejä. Kun olette päässyt ulos, niin voitaisiin suuntaa tonne vasemmalle päin. Taas vasen. Miten niin. Tässä nyt taas kävi näin? Vasemmalle vaan koko Jännä ajan. juttu. Kohtahan me vedetään ympyrää. No niin. Tässähän lähti silloin ekana päivänä prosessin käynnistykseen ne bussitkin. Se oli kyllä aika hieno eventti se prosessin käynnistys siellä UPM:n tiloissa. Joo, kiitoksia myös Outotekille, kun kivasti järjestivät UPM:n kanssa tämän tapahtuman. Kun päästään tuohon tielle, niin käännytään taas vasemmalle. Vasen on kiva suunta. Ja jatketaan tätä Vuorimiehen tietä tonne. Oi, siellä meni rekka. Jatketaan tosta taas sinne vaikka Alepaan suuntaan. Ja siinä oikealla onkin kivoja rakennuksia, kuten VTT:n tutkimushässäkkää ja ties mitä. Ja edessäpäin myös on tuo, mikäs tän ruokalan nimi nyt olikaan, nyt en kyllä muista enää millään. VM5 vai Valimo? Molemmat. No molemmat, joo VM5, sitä minä tarkoitin. VM5 tuolla olla oikealla ja Valimo tuolla edessä. Oikealla 15. No mitä näitä nyt on? No molemmat oikealla puolella tietä. Emme sinne kuitenkaan mennä. Ei ne ole auki. Oispa ruokaa. Mut onneksi äsken sai vatsan täyteen syötyä, niin ei hirveän nälkä ookaan. Sitten jatketaan vaan tuota tietä. Kohtapuoliin ylitetään Kemistin tie. Tosta. Bussipysäkin ohi vaan suoraan. Se on kyllä jännä toi liikenneympyrä. 500, mikä se nyt on? 550 vetää siitä sellaisen hienon kunniakierroksen ja 102 vetää hienon kunniakierroksen siitä ja kaikki muutkin vetää sellaisen kivan kunniakierroksen pyörähtää tossa. Todella fiksu reitti. Onhan se nyt ihan kiva käydä pyörähtämässä tossa noin. No tosta liikenneympyrästä tai kiertoliittymästä puheen ollen, niin sehän voisi olla hauska mennä vetää sinne vähän ympyrää itekin. No itse asiassa se olisi kyllä aika hauskaa. Pitäisiköhän mennä? Joo. No vittu mennään. Suunnatkaa nyt varovaisesti. Kattokaa, ettei tule autoja tai busseja ja menkää tiisti sinne liikenneympyrän keskelle. Ei kuitenkaan tielle, vaan ihan keskelle. Ihan keskelle liikenneympyrää sinne niin kivasti sinne korokkeelle. Tai mitä tää nyt on? Vähän korotettu. Ja sit miten olisi letkajenkkaa? Letkajenkka voisi olla aika kova. Kyllä, vois kyllä ottaa letkajenkkaa. No niin, siitä niin jonoa vaan ja aloitatte letkajenkan. Noniin. Miten se lähtee? Ting, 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 ting. No joo, jatkakaa vaan. Antakaa mennä. No niin, hyvä, hyvin menee. Emme jakseta nyt tänne nyt laulaa. Hop, hop, hoppa, hoppa, hop. Hop, hop, hoppa, hop. Oho. Ei se rupea tykähtämään. Se on oma sylky aika vaarallista tavaraa, että On. kannattaa sykästä pois. En tiedä. Joo. Nyt kun ollaan hämmennetty kivasti autoilijaa tai muita ihmisiä, niin voitaisiin suunnata erittäin turvallisesti taas jalkakäytävälle. Mennään nyt taas tuohon vaikka kirjaston eteen. Lähdetään tonne oikealle taas noita hienoja työmaakylttejä vierestä Alepaa kohti. No se Alepa nyt. Se on hyvä tunnusmerkki täällä. Alepa on kyllähän hyvä. Se on vaan siis ilman Alepaa ei olisi opiskelijoilla ruokaa, koska kuka nyt ton kauemmas jaksaisi lähteä hakemaan mitään mikropizzaa tai kautta nuudeleita. Niinpä. Ja onhan toi Otaniemen ostoskeskus aika hieno. Onhan siinä nyt R ja automaatti ja apteekki ja... Erittäin hyödyllinen. AY-keskustoimisto löytyy sieltä. Keto.
getto. Siellä on taas toi X-burgerkin on auki. X-burgeri, oi vitsi, hei miten nois nopeet tuplapalkkanit sieltä niin? Mitkä? Tuplapalkkanit. Et sä Ui, ikinä toi ei käynyt... kuulosta hirveän hyvältä. Mä vedän siellä vaan aina makkaraperunat. Mut siis 5/5. tuplapalkkani on kyllä just loistava. Ja taas käännetään taas sitten työmaa-aitojen vierta. Vasemmalle nyt vetän tästä uukkari. Tiukkakurvi. U-käännöksen voi myös tehdä, jos lähestyy Turkua. Se on ihan sallittua tehdä U-käännös vaikka moottoriteillä. Naat. Hehe, pitää Turku läppää tässä välissä. Tiesitkö Heidi, mutta että näillä pikkukäytävillekin tässä omat nimensä? On vai? On. Katsopas Googlesta ja zoomailles niitä, niissä on myös omat nimensä kivasti siinä. Niin, en kyllä ulkoa muista mitä ne oli, Caesarin katu vai mikä ihme olikaan. Caesarin katu. Niin. Ai joo. Mikä jännä. On kyllä joo. Tai sitten on ihan kujalla ja muistelen omiani. Ken tietää. Sitten jatketaan tonne oikealle päin. Eli samaa reittiä kuin mitä tuossa aikaisemminkin tultiin. Eli ei lähdetä tonne Julkun konteelle päin, vaan saunatelttaa kohti. Itse asiassa periaatteessa Julkun kontillakin voisi nopeasti pyörähtää, mutta eihän siellä vissiin tähän aikaan ketään ole. Puhuinko mä Julkusta? Eikö mä tarkoitin Diadikonttia? Niin. No, joku kontti. Onhan näitä kontteja tässä tyys kuinka paljon, niin kyllähän se helposti menee sekaisin. Niin, tossa on noita vasemmalla noita rakennustyömaankin kontteja tai Tää on työntekijöiden. yhtä konttia koko hässäkkään. On. Minnes ne hanhet nyt menee? Herra iestas sentään. No oli ainakin Otarannasta. Ei, siellä oli lokkeja yksi päivä, semmoinen hirveä kasa, ne vaan kökki siinä paikalla, semmoinen hirveä lokkikasa siellä. Katsopas tonne vasemmalle, se on Amfi kiiltää hienosti. No ei se kiilä, mutta siintää siellä horisontissa. Jep. Mutta hei, pitäisikö käydä siellä? Voitais käydä. Vähän fiilistelemässä tulevaa lauantaita ja lakkien jakoa. Jänskättää, huhhuh. No, tästähän nyt aikaa menee niin nopeasti ja te pikkuset fuksit saatte voida omat valkolakkinne, tupsulakkinne päähän. Ja no ei, Amfilla vielä laita, mutta Amfilla saadaan ne lakit. No niin, mutta hetki koittaa kohta. Jep. Itse kyllä muistan sen. Eli käännetään tästä vasemmalle tuonne kandidaattikeskuksen suuntaan. Muistakaa kävellä teillä, ettei mene nurmikko pilalle. Ja kengät siinä samalla. Niin. Täällä onkin muuten vähän vilusta, että toivottavasti teillä nyt on kaikilla lämpimästi vaatetta päällä. Haalarit siinä niin. Päällä on kiva olla ja kilisee kivasti, jos on laittanut skumppalaseja. Kohtapuoleen voitaisiin suunnata tuosta noitten pääovien ohi tuosta vasemmalle noihin portaisiin, jotka vie tonne Amfille päin. Juu. Vähitellen päästään sinne. Joo, tossa vasemmalla on paikka, mistä otettiin myös se ekan päivän ryhmäkuvakin. Oli kyllä ihan kiva. Aivan. Ja fuksiryhmäkuvat. On kyllä ärsyttävän korkoiset nämä portaat. Kyllä on tällaisia niinku periaatteessa puolikkaita rappusia melkein. Niin. Tai miten sit sanois. Sitten jos mä menen 2, niin se on liian raskas. Ja se ei oo siltikään matchaa. Mulla on vaan sillä, että kenkä just jos mahtuu tolle yhdellä askeleelle, mutta ottaa vähän kiinni. Kaikki portaat ylös. Sitten voidaankin käydä hetkeksi istastamaan tuohon Amfin portaille. No onpas kyllä mikä se on? Mikä ihme? Ylväspaikka. No, välillä tulee vielä, että ei oikeasti osaa suomea puhua ollenkaan. No, joo. Enkä kyllä kirjoittaakaan. No, et sitä vielä ainakaan. Niin. Tässä sitten lauantaina päästä saamaan omat tupsulakkinne. Saa nähdä miten fuksipeijaisissa käy, että missä kohtaa ne lakit tulee saamaan. Kai ootte nyt harjoitellut paljon speksiä muun muassa, niin odotetaan innolla, mitä olette saanut aikaan. Kannattaa niidenkin, jotka ei ole itse esiintymässä, niin tulla paikalle tonne Amfin
alla olevaan aaltosaliin katsomaan niitä fuksispeksejä ja kannustamaan PT tähän hurjasti. Jep, ja huutamaan hyviä omstartteja sinne, niin mitäkäs Eeri, pitäisikö vähän liikkua, mutta alkaa vähän jalat väsyttää tää istuminen tässä. Alkaa väsyttää. No, jatketaan. Jatkaa samaan suuntaan, missä tultiinkin. Eli noi portaat alas. Mites, lasketaanko portaat ylämäiksi? No minusta on aikamoinen ylämäki. Ja nyt tässä on mennessä hetkellä alamäki, että Vähän niinku helpottaa sitä ylämäkeä. Se ei ole niin. niin vaikea kulkuinen. Jaha, tossa noita pikku ylä- ja alamäkiä tossa noin oikealla noin nurmikon aaltoilevat. Mitä noi nyt onkaan tollaset hienot hässäkät? Kun ollaan päästy sitten portaiden alapäähän, niin jatketaan tuosta vasemmalle päin tuolta Julkun kontin vasemmalla puolelta ohi. Joo, noille hienoille numeroille, ei vitsi. Ihastelkaas nyt niitä, kun kävelette ohi, on kyllä sen verran hienoja. Varsinkin toi 7 tossa, ai että on kyllä nätti. Jip. Siinä on taas se hieno iso vappusauna. Kyllä. Hei, miten pitäisikö PT varata joku oma sauna, paikka tuolle saunalle? Eiku mitä hemmettä taas selittelenkään tässä, että voitais siis mennä porukalla saunomaan. PT:n voimin. Ois kyllä, joo. Me just niin kuin aikaisemmin puhuttiin Jaken kanssa, että vitsit kuin siistiä olisi, jos kun siellä on esiintymislava, niin Känkän tulisi esiintyä sinne keskelle saunaa. Joo, ois kyllä tosi siistiä. Jep. Siis siinähän olisi niinku aivan loistavaa niinku viihdettä, kun istuu siinä lauteella ja kattelee känkäniä, että mikäs siinä löylyä heitellessä ja maailman ennätyksiä rikkoessa. Tästä risteyksestä tähän taas päästiin tämmönen sekamelska risteykseen, niin voitais käyty yllättäen vasemmalle. Joo, vasen. Beta oppimiskeskuksen jäädessä vasemmalle, niin jatketaan sitten sen ohi. Tuonne kohti rakentajan aukiota. On se toi päälafka kandidaattikeskus. Ihan jännä rakennus, joo. Ja siellä on kyllä monet matikan luennot tullut kuunneltua ja fyssaakin kivasti siellä, niin että on toi. Totuus, kuinka monella luennolla olet käynyt? No monella olen ainakin pyörähtänyt. Joo, luennosta on niinku aika hyvä juttu, että niinku voi vaan mennä niinku luennoille ja opiskella ja tollaista. Että se on hyvä, että kun on hyvät peruskoulutukset tässä alla, niin on kyllä ihan hyvä lähteä taas miettimään syvällisemmin kaikkia uutta. Ja tosta voitaisiin kääntyä sitten oikealle, jatketaan tonne. No, mites? No en minä tiedä, onko tuolla aukiolla mitään nimeä? Aukio ennen säälafkaa. Kuitenkin ton vasemmalla puolella olevan rakennuksen ohi, niin polkua pitkin tai tietä pitkin. Joo. Tässähän taisi olla talvipäivässä muutamia rastejakin tuolla noin aukiolla päin. Niin, ja olin äsken tuossa selittämässä sitä koulutuksesta, josta päässäkin kivasti aiheeseen tempaus, joka on sitten syksyllä. Ja tempaushan on peruskoulutuksen puolesta. Eli kaikki vaan sitten mukaan tempaamaan silloin, kun mennään. Joo, ehdottomasti. Kohta tästä oikealta lähtee tämmönen polku tonne hurjaan metsään, niin mennään sinne päin. Jos metsään haluat mennä nyt, niin takulla yllätyt. Joo. Joo, taas vissiin selittelin sitä tempauksesta, eli kaikki mukaan vaan tempaamaan ja silloin mennään eikä meinata. Täysillä vaan jokaiseen Suomen kouluun. Jep. Kuulostaa aika jännältä, että 2400 koulua vai mitä se oli ja peruskoulua ja kyllä. 2-3 päivän aikana käydään ne kaikki, niin on siinä kyllä aikamoinen tikiminen. Mie kyllä meinasin Kotkaan mennä, se olisi kyllä taas kiva. Vois käydä morjestaa koiraa ja ehkä katsoa äitiäkin ja morjestaa isää ja siskojakin kivasti siellä. Ehkä pari kaveriakin nähdä. Tässä on muuten uusi asfaltti, tuli vaan mieleen. Tämähän tässä, olisiko nyt
ennen viime syksyä vaihdettiin asfaltti tähän näin, kun se oli aiempi oli aika huonossa kunnossa. Vai oliko silloin jopa hiekkatie tässä? En kyllä en muista ollenkaan. Uusi tie ainakin on. Hirveetä kyllä nää ylämäät. Oo. Ja rankkaa touhua tää. Ja sit siellä on vielä portaatkin siellä päädyssä. Huhhuh. Yritetään nostaa sitten ne portaat ylös tuohon Otakaarelle. Ja lähdetään siitä tien yli ja sit taas voitais katsoa vasemmalle ja oikealle. Taas vasemmalle. Noin. Sitä meni kivasti autokin. Noin. Ja ylitetään tie. Ja lähdetään vasemmalle. Nyt mennään kuljetaan Otakaata eteenpäin tuonne Ossilinnan suuntaan. Joo, kohti kylää. Eikö se Teekkarikylän kyltti on vieläkään tullut takas? Ei oo, ei. Niin tossahan oli noin putket. Niin, se on kyllä hieno kyltti, mutta vissi joku pöllisen taas vaihteeksi, niin ei oo tullut vielä uutta. Siinähän olisi muuten toi liikenteen jakaja, hei. Miten olisi taas pienet bileet, oisko Joo. mitään? Bileet! Eli Bileet! suunnatkaa sinne taas varovasti. Joo. Varovasti, että ei autot aja päälle, niin suunnatkaa tonne liikenteen jakajalle. Me pidetään pienet bileet siinä. Kuunnelkaa seuraava musiikkia ja bilettäkää sen tahtiin. Колбас, колбасит, соло, колбасер по пояс голый. Колбасер по пояс голый. No niin, Yes. nyt kun on saatu vähän reivit aikaiseksi, niin voitais vähän rauhoittua ja jatkaa matkaa. Jees, eli sitten ylitetään tie tonne toiselle puolelle, mistä tultiin, eli tonne Ossilinnan suuntaan. Lähdetään kulkemaan tästä JMT:tä pitkin Smökin suuntaan. Joo, Eli samalla puolella kuin Smökki. Oh. No, Smökkihän rakennettiin silloin 50-luvun alussa ruokalaparakiksi ja sen piti olla väliaikainen rakennus, mutta eipä nyt sitten siinä ollutkaan ja siihen ei tohon eristykseen paljon panostettu. Ja nyt siinä on isot ikkunat, yksinkertaiset ikkunat, jotka luottavat kivasti lämpöä ulos taas. Tästä voitaisiin lähteä tää polku kohti tuossa Smökkiä, niin lähdetään kulkemaan tätä pientä polkua sinne. Näkyyhän tossa noin Jämerän silmä ja Polin 75-vuotis merkkipaaluja onhan tuolla Ossin littupullokin ja se on kyllä tuossa mökki aika rakas rakennus, vaikka sen kyllä moni meinais polttaa ja tullut katosta läpi tai jotain muuta vastaavaa, että Joo, ei semmoista. On siellä kyllä paljon tullut vietettyä aikaa missäkin bileissä tai sitseillä. Se on niin meidän kokoiselle yhdistykselle aika tärkeä tommonen iso juhlatila. on joo. Sitten voitaisiin pysähtyä tähän mökin edustalle ja vähän muistella näitä kaikkia bileitä ja sitsejä, mitä tässä nyt teidän fuksivuotena aikana olette päässyt kokemaan. Eli Mitäs kaikkea? Syksyllä oli syyskuussa heti teidän ensimmäiset sitsit, eli fuksisitsit. Tulitte niin hienosti laittautunut sinne. Pojat hienoissa puvuissaan ja tytöt hienoissa mikuissaan ja laittautuneena. Jep. Voitte vähän katsella niitä teidän hienoja sinisiä haalareita, niin mökissähän oli meidän haalarigaala, jossa pääsitte ekaa kertaa välttämään päälle ne hienot. Joo, ja sitten oli vielä haalarinne. haalarivala. Kuinkas moni muistaa, mitä siinä sanottiin? Muistelkaas vielä. Muistakaa käyttäytyä haalarit päällä. Mitäs Hienoja muuta kuvia. Smökissä on ollut?
Ai niin, kavitaatio. Joo. Joo, kyllä. Oli Oli. kyllä ihan superhyvät bileet. PT kautta 5. Tosi hyvin veditte järkkäilyssä. Oli puksipäälliköt ylpeitä. Sitten kun ollaan hetki muisteltu, niin voitais nyt suunnata tonne JMT siis tielle päin. JMT päin tosta. Niin. Eli JMT 3 kohti. Joo, JMT 3. Eli käännyttiin eka JMT 5 suuntaan ja käännyttiin siitä sitten JMT 3 suuntaan taas tälle yhdelle polulle. Kyllä. Ja varovasti ylitätte tien. Eli suunnataan nyt tonne Polyteekkarin museota kohti. Joo. Sinne kaikkein pyhimpään paikkaan mitä löytyy. Täällä muuten oli myös tää Foxi sit sen ne kokkaritkin. Että. Aivan. Ja täällä kävitte museopisteen suorittamassa ja... Niin, minä vuonna se teekkarilakki saikaan nykyisen muotonsa. Kuinkas mä olin vielä muistaa? Tässä Oho. kun päästä noihin museon portaille, niin voitte suunnata ne portaat alas. Ja kun päästä portaille alas ovelle, niin koputtakaa siihen, niin ehkä joku tulee avaamaan. Voitte tässä vaiheessa ottaa kuulokkeet pois korvilta ja toimia sitten tulevien ohjeiden mukaisesti. Jeps, tsemppiä teille, hyvin se menee.